Mitä tapahtuu, kun valitaan Suomen rauhattomimmat alueet, ne joissa syrjäytymisriski on kaikista suurin, ja haastetaan yläkoululaiset rauhantekijöiksi? Ollaan huomattu, että täällä on turvatonta olla. Me ollaan huomattu, että Karhuvuoren ympäristö on huonossa kunnossa. Katsi Go on uusi toimintamalli, joka voimauttaa nuoret tekemään rohkeita rauhantekoja omassa naapurustossaan. Ja me tehdään tällainen projekti, missä me autetaan vanhuksia. Katsi Go alkaa viikolla, joka keskeyttää normaalin kouluarjen. Sen aikana nuoret luovat rohkeat projektiideat ryhmissä, toteuttavat ja kuvaavat ne. Jakavat videot ensi illassa ja somessa. Nuorilla on apunaan koulutetut Gatsi-valmentajat, jotka tukevat heitä myös ympäri vuoden. Gatsi Go:ssa keskeistä on median käyttö. Nuoret saavat näkyvän positiivisen roolin. Karhuvuorelaiset nuoret talkoilevat parantaakseen asuinalueensa karua mainetta Kotkassa. Ehkä vähän niin kuin sama ongelmaa vastaan, silleen, että ratkaisee sen yhdessä. Gatsi Go lisää uskoa omiin kykyihin. Älkää miettikö, mikä on mahdoton, miettikää, mitä voitte tehdä. Mä oon ylpeä itästäni ja muistakin, että niinku onnistu niinku noin hyvin. Tutkitusti Gatsi Go saa mukaan yhteisön kaikki nuoret. Sen vaikuttavuuden ydin on, ei tehdä itselle, vaan muille. Ei yksin, vaan yhdessä. Gatsi Go toteutetaan vuosittain 10 paikkakunnalla. Nuorten videot luovat rohkeiden tekojen pankin koko maalle. Syntyy innovaatioita, joita hyödynnetään laajemmin. Visiomme on, että 10 vuoden päästä Suomi tunnetaan maana, joka kouluttaa kaikista nuoristaan rauhantekijöitä. Gatsi Go. Nuorten rohkeita rauhantekoja.